ei jaksa näitä ruveta rassaamaan. Koko polttiista muraa. Siinä on vaan monella se, että se otetaan edellisenä iltana tuo mopo tallista. Ei ole ajettu vuoteen kahteen ja sitten lähdetään jumalata soitelle sotaan. Meillä on jupi. Jupi! Herran tähden. Eikä niin iso? On joo. Tässä on Jupiter-mies, tämä nahkatakkuhousu. Taitaa olla kovakuluinen Jupiteri vielä tuolla miehellä. On sillä tuo 100 laatikko tuolla lavalla. Ja Susikorvelle käy hyvin.